Saanko Akilles mahdollisesti vielä joukkuetta kasaan? Ei tätä olla oikein ylimääräisiä. Mites IK nuoret? IK nuoret ja Akilles yhdistelmään. Teillä olisi kolmas joukkue. Ja tämän jälkeen meillä on kolme kierroksen linja jo kaikille, jotka haluaa jäädä linjaa nuoret, siis nuorilla. Ja sitten on aikuisten linja jo, mikä on 12 kierrosta. Hyvin menee! Tästä on sikokarjana joukkue kehittymässä. On ollut vuoden tauko, että sikoissa on oma joukkuetta, mutta tästä taas jälleen lähtee liikkeelle. Hienosti sieltä tullaan ihan reippaasti. Ja täällä viestitarkoitus on juuri, että kaikki nuoretkin pääsevät osallistumaan meidän yhteisiin kilpailuun. Hyvä, onneksi. Hyvä. Ja sitten seuraavalle. Kuutti, Valtteri, Tiivi. Onko vielä, onko Akilles saanut sikon kanssa sovittu? Anteeksi, IK 32.
ei ole enää kaksi opettajaa tänään. Ja no sitten yhdessä lähtee kaikki ilmankaupataan, kun saa lähtee. Vaan kutetaan viikonpäivistä kantaa 6, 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